valmis. Okei, kesä 13. Tosi makea fiilis. Tästä se lähtee. Kuopio tanssii ja soi. Tää on kyllä ihan mahtava idea. Mulla on nimittäin nyt mielessä sellainen juttu, että saattaa aiheuttaa vähän pahoinvointia, jos on toi ateriointi pahasti kesken. Mä näin nimittäin telkkarissa, miten yhdet jenkkituristit sen jossain mongolialaisessa juurtassa pässin kiveissä. Aluksi ne vaan yökkäili ja yritti niellä. Mä lähden töneen. Eiku rock vaan kaikki. Nyt on ollut oikein säästä huolimatta niin toimiva päivä, koska grillistä on jo annokset loppumassa. Siellä on enää pari hampurilaista ja 10 possuannosta, että nyt muutama asiakas, niin sitten pannaan kioski kiinni ja kokeilu päättyy hyvissä tunnelmissa. Joo, hyvin on käynyt kauppa. Ei valittamista, parempi kuin eilin.